Pieni irtiotto, mutta hyvin siinä vastaavat sekä Utriainen että Inkiläinen. Ja tämän hienon vietolaisseremonian jälkeen siirrymme 17. Erittäin kevyen näköistä on ennen kaikkea Turo Inkiläisen askelus. Se on semmoista, kun hän on kunnossa ja kulkee, niin se on semmoista jouhevaa juoksua. Sitten pieni muutos tässä jälkiryhmässä. Nyt sinne kärkipaikoille on nousemassa numero 5, joka on Pasi Mattila, Turun Urheiluliitto. Hänkin on aikanaan voittanut Suomen mestaruuden tällä pitkällä matkalla, mutta siitä taitaa olla jo 5 vuotta. Ei vaan 4 vuotta. 99, silloin kun juostiin syksyyn. Pasi teki yllätystä tuossa, että näin korkealle häntä ei ole kyllä veikattu, mutta matkaa on vielä. Matkaa on vielä jäljellä. Toinen SM-opeamitali, Pyhäselän urheilija, Antti Räsänen. Onko tämä nyt sitten jo muuttumassa kaksinkamppailuksi? Nyt näyttää nyt siltä nimittäin, että Inkiläinen on putoamassa vauhdista ja Francis Kirva ja Jussi Utriainen odotettu kaksinkamppailupari on säntäämässä ihan omille teilleen. No ei Turo ole kuin 3-4 askelta jäänyt, mutta viitteet ovat sen suuntaiset, että kohta voi olla suurempi tämä ero kärki kaksikosta kolmanteen juoksijaan. Eli kyllä me saamme ilmeisesti maantiejuoksun toiston tässä. Francis Kirva vastaan Jussi Utriainen. Turolla on ilmeisesti vähän ja kun sen välivuoden jälkeen, niin ylämäet ottaa tiukille. Ja nyt alkaa muuten kyllä käydä selväksi myöskin se, että tämä Simo Vannaksen kohtalo on juuri se, mitä tässä ounasteltiin, että tämä jatkuva jääminen ylämäkiosuuksilla alkaa viedä sen verran tehoa juoksusta, että hän on tällä hetkellä jo jäänyt 100 metriä kärkikaksikosta. Ja tässä saattaa sitten perässä tulla kovia haasteja hänellä, koska niin tässä on menty paljon tasaisempaa vauhtia alkukierrokset. Jos se oikein tapahtuu hidastumista, nämä saattaa ottaa kiinni vielä. Joo. Ja Yrjö Pesonen siellä nyt vetovuorossa jälkeen, taikka toisessa ryhmässä. Kyllä. Kokenut maratonari alkaa vähitellen päästä siihen ihan tavoitevauhtiinsa ja se voi viedä tänäänkin hyvinkin korkealle palkintolistalla. Tuskin tämä kaksikon vauhtiin, sen verran hyvävoimaista kyytiä tässä tarjoavat Francis Kirva ja Jussi Utriainen. Ja Turo Inkiläinen on jäänyt jo noin 50 metrin päähän. Mutta muistetaan nyt se, että vasta 3. kierros on täyttymässä, sen jälkeen on saman verran jäljellä, kun kisa on käyty loppuun asti. Ja taustalla nähdään sitten koko valkoisessa asussa Simo Vannas kilpailun 4. Mutta sekä hänellä että Turolla on nyt se urheilussa yhteislähdössä oleva inhottavin paikka, eli yksin juosta ja tehdä taivalta ja tietää, että takana tulee uusia haastajia ja edessä olevat karkaavat aina vain kauemmas. Joo, siinä ei ole niinku tuommoista minkäännäköistä kiinnikohtaa sitten niissä edessä oleville, vaan joutuu yksin juoksemaan ja vähän sitten pelko takapuolessa, että niin. Tuleeko sieltä takaa sitten joku sitten kiinni, että se on kyllä inhottavin paikka. Ja eikö se ole myöskin sellainen paikka kuitenkin, että siinä on myöskin sen vauhdin pitäminen on vaikeata, kun ei ole ketään ihan kovin lähellä edessä, eikä myöskään vielä ihan takana, joten se vauhdin pitäminen mahdollisimman hyvänä, sekin vaikeutuu siinä joo, kohdassa. Siinä tulee herkästi sitten se vaihe, että mä voin vähän löysätä tässä, se on niin. Miellyttävämpää. Joo, täsmälleen näin. 6 kilometriä täyttyy aivan muutaman hetken päästä ja saamme taas vertailun sitten, miten nopeasti tämä kierros juostiin. Francis Kirva, Jussi Utriainen, kärki kaksikkona ja 17.28, joten nyt mentiin taas hieman nopeampaa vauhtia kuin toinen kierros, mutta aavistuksen niin aina välillä nähdään sellaista pientä repeämää tässä ja voi olla, että tämä harvennus tästä vielä tiivistyy, kun päästään pari kierrosta eteenpäin ennen sitten viimeistä kirikierrosta. Eli tämä ryhmä on tällä hetkellä kärjestä jo kohta minuutin jäljessä. Ja tässä tapahtuu kova kilpailu tässä ryhmässä vielä paikoista. Ja tästä ehditään vielä Simo Vannaksen vauhtiin jossakin vaiheessa. Näin voisi kuvitella, koska siinä vuorovedolla kuitenkin pidetään hyvää vauhtia. Tämä näyttää hyvältä vauhdilta noilla. Tämän
Neljäs kierros on sitten ehtinyt niin pitkälle, että se on kohta täyttymässä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että 8 kilometriä 12 on juostu. Ja nyt tässä ilmeisesti nähdään jonkinlainen ratkaisuyritys ainakin. Eli Jussi Utriainen on ottamassa komennon tässä kilpailussa. Ja Francis Kirva on, Kari, selvissä vaikeuksissa tällä hetkellä. Kyllä se näyttää vähän niin kuin ratkaisun meininki, mutta ei vielä uskota siihen, vaikka pahalta tuntuu. Todennäköisesti Kirvalla. Niin. Tässä on muutama 100 metriä vielä ennen kierroksen täyttymistä. Ja tähän mennessä on siis menty kierrokset seuraaviin aikoihin. 5.40, 5.57, 5.51. Eli vauhti on ollut edelleen joka kilometrillä alle 3. Joten tämäkin kierros täyttyy sitten aivan muutaman hetken päästä. Mennään sinne 23.20 väliaikaan. Joten tämä kierros menee noin hieman päälle 5.50. Ja kyllä nyt on kuulen niin, että Jussi Utriainen karkaa noin 4-50 metrin etumatkalla, lähtee seuraavalle kierrokselle, ja Francis Kirva, joka tällä kaudella on siis tosiaan voittanut Jussin molemmissa kohtaamisissa, on nyt selvissä vaikeuksissa. Kyllä tämä näyttää nyt, että nyt on ratkaisu tapahtunut jo. Menee niin paljon selvästi kovempaa vauhtia Jussi tuolla, että on vaan 2 kierrosta jäljessä enää. Ja vielä taempana on sitten edelleen kolmantena Turo Inkiläinen ja Simo Vannas neljäntenä, ja Jussi Utriainen siis karkumatkalla. Tässä on käyty nyt pitkään aika ankaraa henkistä taistelua. Utriaisen etumatka oli parhaimmillaan 50 metriä, mutta sitten viimeistä edellisellä kierroksella Francis Kirva juoksi jo Utriaisen kiinni, mutta siihen taisi kulua sen verran energiaa, että jälleen on tilanne sitten ihan sama. Eli Kirva kakkosena noin 50 metriä Utriaisen takana, ja tämä kolmas kilpailija tässä kohdassa on jäänyt jo kierroksella, ja hän on Juuso Penttilä, Punkalaitumen Kunto. Eli kyllä tämä asetelma sittenkin pysyy. Kirva kulutti sen verran energiaa siihen nopeaan kiinniottoon, että ei kyennyt pitämään Jussin vauhtia. Kovalla itseluottamuksella kisaan lähtenyt Utriainen on matkalla kohti Suomen mestaruutta, mutta tästä on vielä melkein kilometri maaliin. Joo, kyllä se yleensä on niin, että koitetaan epätoivoisesti kiinni vielä sitten, ja sitten alkaa toinen laskettelee vaan rennosti vielä, ja sitten kun saa kiinni, niin se on aina semmoinen inhottavin tilanne, kun silloin iskee uudestaan, ja Utriainen juoksee yhtä paljon päällään kuin jaloillaankin varmasti. Ja juoksee viisaasti ja hyvää vauhtia, koska tämä viides kierros meni melkein yhtä hyvää vauhtia kuin ensimmäinen kierros. Otetaanko vielä kertauksen vuoksi nämä kierrosajat? 5.40, 5.57, 5.51, 5.54 ja 5.48. Eli se kertoo siitä, että ainakin kuntopohja on kohdallaan ja vauhdin pitoon mies on valmis varmasti sitten myöskin ratajuoksussa. Niin on myöskin tämä mies, eli Francis Kirva, mutta joutunee tänään tyytymään kakkostilaan, koska ei semmoista katkeamista enää varmaan Jussin kohdalla tule, etteikö mestaruus olisi hänen. Joo, edellisellä kierroksella Jussi tämä alamäen vähän passaili sitten siinä, mutta nyt tullaan kyllä kovaa. Kolmantena lienee edelleenkin Turo Inkiläinen, mutta sitten neljäntenä melkein koko matkan taivaltanut Simo Vannas on saamassa seuraa jälkijoukosta, mutta ne ratkaisut näemme sitten aikanaan. Nyt seurataan kärkikaksikon saapumista viimeisen 0.5 kilometrin matkan verran maaliin asti, ja sen jälkeen tiedämme, ottaako Utriainen kolmannen mestaruutensa tällä pitkällä matkalla. Väliin ehti siis viime vuonna Matin Lauri viemään mestaruuden, mutta sitä ennen Utriainen kahdesti mestarina, eli kyllä maraton kunto on kohdallaan tällä hetkellä. Kyllä, tämä on ihan mainio lähtökohdan antaa Pariisin maratonia varten. Ja ennen kaikkea ainakin minä ihailen sitä itseluottamusta, millä hän lähti haastamaan Francis Kirvaa, joka kuitenkin, niin kuin on todettu muutaman kertaan lähetyksen aikana, kahdesti on voittanut Jussin tämän kauden maantie- ja maastojuoksuissa. Kyllä, joo. Silloin se vaatii kyllä rohkeata mieltä lähteä hänen taktiikallaan kamppailemaan Suomen mestaruudesta, ja nyt se on tuottamassa hänelle juuri sen tuloksen, mitä lähti hakemaan kisoista. No, tämmöisiä juoksijoita kaivataan siinä, mistä osaavat tosiaan juosta itselleen ja voittaja vielä. Ja tällä hetkellä häntä varmasti ei tämä sade kiusaa laisinkaan, ei myöskään hieman koleahko sää, koska taival on sujunut niin hienosti, että ilmeistäkin näkee, että hän ei tällä hetkellä tunne mitään ulkoista tuskaa, ja sisällä riemu on aika rajatonta tällä hetkellä. Mestaruus on muutaman 100 metrin päässä, ja kakkosena tulee maaliin seuratoveri Francis Kirva. Sekin varmasti sitten jälkeenpäin lämmittää mieltä, mutta ennen kaikkea mestaria lämmittää varmasti oma osuva taktiikka tähän kilpailuun, ja itse asiassa ylivoimainen
kansainvälinen mestaruus, ja se tulee hyvällä ajalla 35-15 vai 16, kun siitä tuli. Eli viimeinenkin kierros meni tarpeeksi hyvää vauhtia, jotta saadaan keskiarvo reippaasti alle 3 minuutin koko matkalle. Kyllä joo, tämä on oikein hyvä vauhtinen juoksu. Francis Kirva kakkosena, varmasti hieman pettynyt, mutta tiesi, että tänään oli yksi parempi, ja sille ei sitten mahda enää mitään, vaikka ajatuksissa varmaan hänelläkin oli mestaruus, kun matkaan lähti. Mutta tässä nähdään siis Jussi Utriainen, Lahden ahkera, erittäin hyvävoimaisen tuntuisena vielä maaliintulon jälkeen. Ja kyllä noin kannattaa juostakin, koska tämmöinen vastaanotto niin, maalissa. Aivan. Jussi Utriaisen kilometrin keskivauhti koko matkalla oli 2.56.3, että se on erittäin hyvä vauhti. Turo Inkiläinen saa sitten vuoden vaikeudet, jalkavammat sun muut, niin ne on nyt kuitattu. Seuraavaksi ratkeaa sitten neljäs tila, ja siinä on Simo Vannas saanut kaverikseen Jaakko Keron, ja näiden kesken käydään nyt kamppailua neljästä tilasta, ja kyllä siinä näyttää kuitenkin siltä, että Vannas on sen verran säilyttänyt energiaa, että päihittää kirissä Jaakko Keron, ja sitten takana tullaan seuraaville sijoille hyvässä tuntumassa, mutta Vannas, Kero seuraavana, sitten taitaa tulla numero 7, eli Vesa Erojärvi, ja hänen takanaan sitten numero 4, joka on Yrjö Pesonen, ja sitten tulee Pasi Mattila vielä samassa rytäkässä maaliin, ja tämä ryhmä häviää voittajille hieman yli 2 minuuttia, ja sekin kertoo kyllä siitä, että mestari piti tänään todella hyvää vauhtia. Mestari piti hyvää vauhtia, se oli kerta kaikkiaan. Vettä sataa, mutta on täällä yksi mies ainakin pelkkää hymyä. Minun lisäkseni Jussi, erinomainen juoksu ainakin taktisesti. Onnittelut. Kiitos, se meni niin kuin olin suunnitellut lähtiessä ja taktiikka onnistui. Eli olit luonut jonkinlaisen taktiikan, että jätät Francisin jossain välissä? Mulla oli tavoitteena kokeilla Francisin kestävyyttä tuossa 8 kilometrin kohdalla. Sainkin siihen eroon, mutta hän sai mut kiinni vielä sen jälkeen. Mutta sitten jälkimmäinen taktiikka oli, että viimeisessä alamäessä nykäsen. Onneksi hän jäi sitten vähän enemmän. Teillä on ollut tällä kaudella tämmöisiä, oikeastaan nyt keväällä, näitä kovia kaksinkamppailuita. Olitko juuri pistänyt latinkisen juuri tähän niistä SM-maastojuoksuun? No joo, kaksi ensimmäistä päättyi Franciksen voittoon, ja mä ajattelin, että kolmas kerta toden sanoi. Kyllä mä tähän sillä tavalla olin niin kuin tähdännyt. Kerro hiukan harjoittelukaudesta. Ulkomailla olet varmaan ollut, mutta kerro hiukan, miten on talvi mennyt. No mä olin itse asiassa syksyn ulkomailla opiskelijassa urheilee heinäkuusta joulukuuhun, mutta mä oon koko talven ollut ihan Suomessa vähän opiskella ja töitä tehden, ja sitten jäin yksittäisiä kisoja juoksemassa viikonloppuisin ulkomailla. Ja nyt kun juoksu näyttää noin hyvältä, niin kannattaa varmaan kysyä, että mitä kaikkea kesä tuo tullessaan? No kesä tuo tullessaan Lahden eliittikisat, Kalevan kilpailut, ja kyllä se Pariisin MM-maraton kuitenkin koko ajan se päällimmäinen tavoite, ja muuttuu enemmän tai vähemmän harjoituksia. Onko tavoitettu jo maratonilla asetettu MM-kisoihin? 8 joukkoon niin on tyytyväinen, mutta kun on arvokilpailu, niin kuin Janne näytti, niin aina yllätysmomentti olemassa, mutta se on niinku se perustavoite. Se on hyvä ja oikea tavoite. Onnittelut, kiitos. Kiitos. Rohkaisevin hienoin tavoitteen siis mestari Jussi Utriainen kohti kauden suurinta tavoitetta. Täällä tuli välietappi Suomen mestaruus maastojuoksussa 16 sekunnin erolla Francis Kirvaan, eli kaksoisvoitto Lahteen. Turo Inkiläinen, Simo Vannas, Jaakko Kero, Vesa Erojärvi, Yrjö Pesonen, Pasi Mattila seuraavina. Ja siinäkin voidaan sanoa, että sekin rohkaisee hieman, Kari, että erot ovat näin suuret sitten seuraavina. Se on oikeastaan hyvä merkki sitten, koska ei meillä kuitenkaan koko 10 parasta ole niin maailman huipulla lähellä. Sade on vieraana myöskin naisten kilpailussa, siitä ei pääse mihinkään, mutta kilpailu kuitenkin käydään, ja todennäköisesti tässäkin on tulossa hyvin jännittävä taistelu Suomen mestaruudesta, vaikka ehkä yksi suosikki on ylitse muiden. Kuitenkin 38 kilpailijaa taannee jännityksen tähänkin kilpailuun. Matkallahan on 6 kilometriä, eli 3 kierrosta, ja se yksi suosikki ylitse muiden lienee numero 3, Johanna Risku, Turun Urheiluliitto, viime vuoden 3. Mutta ei sovi unohtaa myöskään Mario Venäläistä, numero 1, viime vuoden mestari, ja Maria Söderström, numero 2, viime vuoden 2. Onko sinulla, Kari, sitten vielä tähän lisättävää? Varmasti on, vaikka puoli tusinaa. No, kyllä ennakkosuosikkeihin lisäisi Minna Myllykosken, Mari Niskasen ja jopa sitten suunnistaja Marika Mikkola saattaa olla yllätyskortti tuossa aivan selvästi. Siinä esittelyssä myöskin numero 18, Ann-Mari Viljanmaa.
maajoukkueen hiihtäjä, Parkanon urheilijat ja nämä Karin mainitsemat Minna Myllykoski numero 24, Lapuan Virkiä 25, Mari Niskanen, Viipurin urheilijat ja suunnistaja, MM-hopeamitalisti Marika Mikkola numero 26, Viipurin urheilijat hänkin. Ja sitten jos on muita tulossa mukaan mestaruustaisteluihin, niin kai me sanomme, että tervetuloa, niin moni kuin vain mahtuu sinne mukaan taistelemaan mestaruudesta. Joo, tervetuloa. Ja... tai terve menoa, kun me olemme täällä niin, kopissa edelleenkin ja kilpailijat joutuvat kamppailemaan näiden, ei nyt ankarien, mutta hyvien maastojuoksuolosuhteiden kanssa. Lähettäjä Osmo Lempinen valmiina tehtäväänsä ja paukusta lähdetään liikkeelle kiertämään tätä nyt jo tutuksi tullutta rataa. Mitaltaan 2 kilometriä ja nyt varmasti ainakin tämä pelto-osuus on jo melko pettävä ja niljakas, mutta se on samanlainen kaikille. Ja tässä lähdetään myöskin ihan totista menoa heti ensimmäisestä askeleesta lähtien ja Anmari Viljanmaa ottaa kärkipaikan. Hän on tänä vuonna voittanut jo piirin mestaruuden ja voitti sen aika ylivoimaisesti kaiken lisäksi, koska hän oli 40 sekuntia edellä Jonna Välimaata. Ja hän kilpailee totta kai, kun Parkano edustaa Satakunnan piiriä silloin, kun piirin mestaruuksessa juostaan. Toinenkin maajoukkueen hiihtäjä on mukana kilpailussa, Mirva Rintala, joka taas voitti Lahden piirin mestaruuden, joten kyllä näitä merittejä löytyy näillä hiihtäjilläkin. Se on nähty vuosien saatossa, että juoksuvauhtikin on kova. On, siitä on kautta aikojen ollut aina. Harri Kirvesniemi on ollut lähellä kärkeäkin joskus. Johanna Riskuhan tietysti juoksee sillä tavoin kotiradalla, ainakin lainausmerkeissä, että hän taas voitti Varsinais-Suomen PM-mestaruuden ja nekin satan käytiin nimenomaan täällä Liedossa. Täällä samalla paikalla jo. Joo. Keli oli parempi huomattavasti. Ja tämähän on tyypillistä Anmari Viljanmaalle, että oli kyseessä hiihto tai juoksu, niin täyttä vauhtia lähdetään heti taivaltamaan ja sitten katsotaan, pysyvätkö muut perässä, ja ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, että juuri nämä ennakkoon arvioidut pysyvät ainakin nyt alkumatkalla hyvin kyydissä mukana. Eli kakkosena tällä hetkellä numero 24, Minna Myllykoski, Lapuan Virkiä, maantiejuoksun eli puolimaratonin mestari. Huhtikuun 26. päivä oli silloin aikakirjoissa ja paikka oli Pyhä Selkä. Hyvin tämä ryhmä on pysynyt koossa. Hyvin on vielä. Mario oli tuolla ryhmän keskipaikkeilla. Hyvä Mario, 7! Nähtäväksi jää, saako Anmari pitää tätä kärkipaikkaa. Todennäköisesti vauhti on sen verran hyvää, että kukaan muu ei välttämättä ainakaan tällä hetkellä ole halukas ottamaan tätä ykköspaikkaa, koska kyllä kai se edelleenkin on jonkinlainen kummitus olla kärkipaikalla. Ainakin jos siinä joutuu pitkään olemaan, niin se on se kumma paikka, että siellä jotenkin energiaa kuluu vähän enemmän. Niin, ja sitten se, että jos niin kuin lähtee vähän yli vauhdilla, niin sehän siinä on kaikkein niin. Ongelmin sitten monta kertaa kärjessä. Että, ja se tahtoo nämä, mitkä on vähemmän juosseet, niin ne lähtee aina kovaa. Yksi juoksijahan tietysti tässä on poissa, joka on hallinnut tätä maastojuoksua, myöskin ratajuoksua viimeiset vuodet Suomessa, eli Anne-Mari Sandell. Toivomme tietysti hänelle pikaista paluuta kilpailuradoille, mutta kun tämä elämä joskus kolhii urheilijaa sillä tavoin, että vammautumiset tuovat uusia vammautumisia, niin sitä ei voi kovin paljon kiirehtiä sitä paluuta. Joo, Anne-Mari on kyllä koetellut nyt tässä muutaman vuoden aikana vammat liian paljon ehkä mielestäni, että eiköhän ne pitäisi riittää yhdelle ihmiselle jo. Kärjessä tällä hetkellä Minna Myllykoski. Ja vauhtia on sen verran, että tässä on vajaa kilometri juostu ja nyt jo selvästi nähdään, että vauhtia riittää muille ihan tarpeeksi, joten tässä on jo heti alkumatkalla tapahtunut sellainen mielenkiintoinen asia, että kaksi kilpailijaa on irti ja sitten muut tässä hieman tarkkailevat, että pysyykö kärkikaksikon vauhti yhtä kovana tästäkin eteenpäin. Maria Söderström siellä vetää tuota toista ryhmää nyt. Jos on näin voidaan sanoa, että on toinen ryhmä, kun siinä on jo 10 metriä eroa. Eli kärki kaksikko on Minna Myllykoski numero 24, Lapuan Virkiä, ja hänen seurannan on Johanna Risku numero 3, Turun Urheiluliitto. Mutta ei tässä pääjoukossa välttämättä mitään suurta hätää ainakaan vielä tunneta, koska tässä nyt on 1,5 kilometriä juostu, ja sen jälkeen täyttyy ensimmäinen kierros, ja sitten on vielä 2 jäljellä, mutta kiirettä pitää, koska aika hyvän näköistä tämä Minna Myllykosken vauhdinpito on, ja ainoa, joka seuraa ihan samaa tahtia, on Johanna Risku.
Söderström on kuitenkin tottunut pitkän matkan juoksija ratajuoksijana ja kiiruhtaa senkin takia hieman hitaammin, niin kuin hän yleensä tekee myöskin ratakaudella, niin, no, mutta pitää hyvää vauhtia ja ilmeisesti vähitellen imee tätä etumatkaa kiinni, koska hänkin on saavuttanut myöskin maastojuoksussa erinomaisen hyviä sijoituksia SM-tasolla. Numero 6 on sitten Maija Kukkohovi, 3 vuotta sitten pronssilla maastojuoksussa, edustaa Oulun Pyrintöä. Ja maratonin Suomen mestari toissa vuonna. Kyllä. Mutta kyllä tämä kaksikko karkaa. Toi menee nätisti, joo. Karkaa ihan kauniista juoksua molemmilta ja vähitellen näyttää siltä, että siellä taaempana ennen kaikkea Maria Söderströmissä, joka pyrkii pitämään pääjoukossa edes lähellä samaa vauhtia. Joo, jonkunnäköistä tuntumaa. Siellä oli Mari Niskanen oli sitten vissiin ihan siinä ja lähellä, jolla oli viime vuonna vammoja, oikein todella pahoja jalkavammoja, säärimurtumia. Melko pian tässä tullaan sitten jo kääntöpaikalle seuraavalle kierrokselle, ei ihan vielä, ja saamme sitten vertailu, millaista vauhtia tässä pidetään. Naisethan tietysti eivät pysty ihan samaan vauhtiin kuin miehet, vaikka miehillä oli tuplamatka, joka tähän mennessä on juostu. Mutta ei tässä varmasti kovinkaan paljon päälle 6 minuutin mennä tätä kierrosta, joten hyvää vauhtia pidetään. Ja edelleenkin Minna Myllykoski, Johanna Risku kärkikaksikkona. Ja siinäkin asetelma se, että Myllykoski ikään kuin piikkipaikalla ja Risku siinä vieressä puoli askelta syrjempänä ja puoli askelta perässä. Ei nyt välttämättä yritä sillä tavoin hiilostaa, mutta pitää sellaisen paikan siinä hyvin niin, kilpakaverin vieressä, joka vähän kuitenkin varmasti hermostuttaa sitä kärjessä juoksevaa. Niin, ja tyytyy tuohon vauhtia sitten, koska Minna pitää aina mielellään vauhtia sitten siinä. Hän on hidas lopussa, niin se on aina olennaista, että vauhti säilyy. 6.30 paikkeelle, eli 3.15 kilometriä kohti. Hieman sen päälle mennään, mutta erittäin hyvää vauhtia naisten kilpailussa ensimmäisellä kierroksella. Tuosta kohdasta noin, eli 6.36, 3.18 kilometriä.